Odotellaan, että mun teippijono on valmis. Se on niin pitkä ja tässä on mennyt nyt jo 40 minuuttia, kun laitetaan niitä teippejä kiinni, mutta odotellaan ja sitten ne laitetaan mulle takaisin päähän. Tommi ja Ville tuli tähän siksi aikaa hengailee. Haluaisin soittaa meille Discordia striimissä ja sitten mennään eka hiusluota Bellevuetin hiuksilla, sitten Kaapon ja Karismun kanssa. Nyt mä oon kaljumaan mun omalla tukalla. Olen kalju. Mulla on niin kalju olo. Mä en oo ikinä varmaan. No en oo. Jossain mun maideissa on ehkä vilahtanut semmonen 2 sekunnin klippi. Mutta on eka kerta ikinä, kun kukaan näkee mua niin kuin teistä mun omalla tukalla. Ja tää on jumpsuitti, mut kattokaa miten ihana tää on. Kattokaa miten ihana tää on. Ottakaa mut se tänne kivasti. She cute and hot. Mulla on se pinkki, mikä mulla oli siellä päktissä, mikä on selästä auki. Nyt mä tilasin tämmösen, mikä on niinku koko jumpsuitti. Ja sit mä tilasin semmosen samaa kuosia, missä on niinku toppi ja treenihousut. Ja sit mä tilasin samaa kuosia, pinkit pelkät treenihousut, se sama jumpsuitti, mikä mulla oli päktissä. Aika paljon, mutta mä voin tehdä Espanjasta niistä ostosten esittelyn, koska mä otan ne kaikki uudet mukaan sinne. Me lähdetään tosiaan huomenna Espanjaan. Jetin luokse viettää juhannus. Mitä keksitään? Mut joo, hän on jumpsuit. Mut odotellaan tässä tosiaan nyt, että mun on siis ollut kampaajalla jo pari tuntia ja nyt odotellaan, että kun ne teipit irrotetaan, niin sitten pitää laittaa uusi teippi. Ja mulla on niin paljon sitä teippiä, niin siellä 2 kampaajaa laittaa niitä. Siitä tulee sellainen pitkä verho, siis semmonen oikeesti varmaan se on semmonen 5 metriä pitkä verho. Ja sit jokainen teippi leikataan saksilla yksitellen ja niistä tulee niinku vasta pari. Ja sitten kohta ne laittaa mun päähän ja päästä katsomaan sitä. Ja sitten sen jälkeen lähdetään Aapon kanssa syömään ja Krisu laittoi äsken viestiin, niin Krisu tulee ehkä kanssa syömään. Ja sitten ajellaankin kotiin täältä stadista. Ja huomenna lähdetään Espanjaan Jetin luokse. Ja te lähdette meidän mukaan. Ja ollaan siellä, katsotaan kuinka pitkään. Ja striimataan siellä kaikki. Ja pääsette näkemään mitä touhutaan Jetin kanssa siellä. Ja tulossa erittäin kiva juhannus ja paljon striimejä nyt. Ei, tää on nyt eka kerta kun ulkomailla juhannus. Se on vaan omalla kampaajalla kun on käynyt, niin me teipitetään mun pidennykset, se on joku maksuvartti. Nyt mä oon ottanut semmosen 40-50 minuuttia tässä. Mut mä ymmärrän, että siinä on paljon tukkaa, mutta sitten vielä pitää laittaa ne, niin vähän aikataulu tänään menee, mutta
laitamaan someihin, että just laitettiin tää päälle. Suora lähetys juhannusruuhkasta käynnissä. Miksi tostakin pitää jotain? Niin, striimiä, no. Mielestäni edelleen se juhannuksen kaupan kanssa oli kyllä pojilla tehdä. Ei, me mennään vaan ainoastaan minä ja Tommi, että VIP-kutsu. Ja hei, mulle ei ainakaan sanottu, että mä en sais kertoa sitä, joten mä en usko, että se on. Mä en sais kertoa sitä. Ottakaa mä kysyn vielä. Just in case. Ottakaa mä kysyn vielä sieltä omistajalta. Katsotaan, saanko mä kertoa teille vielä. Ehdottomasti. Okei, elikkä siis tosiaan te näette mut 27. päivä Pohjois-Makedoniassa noissa julkispeleissä. Mä lähden pelaamaan pokeria sinne Amanda Harkimon kanssa, Jetin kanssa totta kai, ja sit siellä on toi sen aikaisemman Packed House-kauden voittaja, mikä se oli, Helman, joo. Hän tulee Simon kanssa samalla lennolla. Mut joo, Pohjois-Makedoniassa näette mut ensi kuun 27. päivä näissä julkispeleissä. Ja minähän en siis osaa pelaa pokeria, en sitten ollenkaan, mutta mulla on nyt sitten kuukausi aikaa opetella pelata pokeria. Daniel Helman, okei. Yes. Mä en tosiaan entuudestaan häntä tiedä, kun Packed Houseen lähin tolle uudelle kaudelle, niin mulla ei ollut mitään hajua aikaisemmista kausista. Ja silloin kun mulle soitettiin, niin mä kävin sitten kattelemaan klippejä ja näin hänestäkin jotain klippejä, mutta en niinku tiennyt henkilöä eikä ole tullut mitään hänestä ikinä vastaan. Eikö sahamies voittanut viime kauden? Okei, se voi olla, että mä sekoitan, koska mä en tiedä kuka hänkään on. Joo, se oli varmaan Ilari Sahamies, joka voitti sen kauden. Pahoittelut, mä en tosiaan katsonut sitä kautta, enkä tiedä. Hänkin varmaan on siellä, mutta ainakin toi mun mielestä, katsotaan miten se on. Ainakin ihana Ama on siellä. Ihanaa Amankaa just tutustuttiin tuolla uudella Packed House-kaudella ja ihana saada ensimmäinen naispuolinen golfkaveri, vaikka on ihana Tomminkin kanssa käydä ja muiden miesten kanssa käydä, mutta on se aina eri. Kattokaa sieltä. I'm having a live stream, it's okay? Yes, I know. Look at the hair. There is my hair extensions. Look at the... Kattokaa sitä määrää. Tän takia siinä kesti hetki. Noi laitetaan nyt mun päähän sitten. Niin, mun piti katsoa kuka se oli. Jotkut siis ajaa sinne. Ei kun joo, Ilari Sahamies ja Malinin Eeva tulee sun kanssa samalla lennolla. Ja sitten muu porukka tulee autolla sinne. Tai muulla toisella lennolla. Mut joo, eli Ilari Sahamies. Ja he tapaavat mut sit siellä lentokentällä ja ottaa musta kopin kuulemma. En oo tosiaan pelannut pokeria ikinä.
And look at him. He came to take some water. Yeah. Niin. Joo, no tästä mä oon nyt. Yeah. Mä voin kyllä vaihtaa tohonkin, mutta siinä ei hirveästi appua. Niin. Ja jos tulet kohta hakee ja sitten. Mä oon tällä hetkellä semmonen paikka kuin Style Workshop. Ja täällä ollaan tehty muutamia kertoja mun hiustenhuolto yhteistyönä. Ja ollaan tehty värejäkin pari kertaa. Ja tänään tehdään ihan vaan huolta, et ei mitään väriä ja tommosta. Mulla on nyt oma juurikasvu sieltä tulee, mutta nyt ei kerkeä aikataulu. Huomenna on tosiaan lähtö. Thank you so much. Huomenna on lähtö sinne Espanjaan ja tänäänkin on paljon kaiken näköistä, niin joo. Paljon kaiken näköistä. Okay. Whatever is easiest for you. Up. Yeah, Perfect. Mut joo, Style Workshop ja Jätkäsaaressa sijaitsee tämä. Mut joo, oon käynyt täällä muutaman kerran ja juuri hänellä. What was your name? Paul. He's the best with extensions. Hän on paras ehdottomasti pidennysten kanssa. Hän tekee nykyään you do weft now, right? Yeah. Weftejä myös. Mulla on tehnyt just teippihuoltoja ja sinettejä kanssa on heillä täällä, jos mietitte jotain. Sinet to left and tips. Okei. No ja sinetit, teipit, weftit onnistuu kaikki Paulilta. Työtä on eka kerta ikinä, ehkä siis tai monilla mun MyDay-blogeilla on näkynyt mun oma erotan häntä tukka nopeasti, mutta tää on eka kerta kun te pääsette näkemään mun aidot hiukset. Mut just puhuttiin miten ne on elpynyt, siis ne on paljon paremmassa kunnossa tällä hetkellä kuin mitä ne oli. Ja ne on myös kasvanut, paksuuntunut aika paljon, mikä oli tosi kiva. Mutta mä oon kyllä hoitanut nyt niitä ihan super paljon. Mut joo, sit laitetaan seuraavaksi 180 miljoonaa teipipidennystä sinne päähän, niin sitten on huomista Espanjan reissua varten tukka päässä. Mut joo. Kertokaa jos chatti mulle, millainen on Ilari Sahamies. Tuonko mä hänen kanssa toimeen? Mitä uskotte? Koska mä tosiaan en tunne häntä ollenkaan, enkä tiedä häntä ollenkaan, ja totta kai sitten teen mielipiteeni hänestä kun tapaan, mutta mitä te veikkaatte? Niille, jotka on vasta tullut katsomaan, niin tosiaan menen sinne julkispeleihin Pohjois-Makedoniaan ensi kuussa pelaamaan. Ja pokeria just Jätin kanssa, Amandan kanssa. Ja sitten just siellä on Ilari ja Ilari Sahamies ja sitten se Eeva on siellä ainakin samalla lennolla ottamassa mut heidän porukkaan, koska mun eka kerta ikinä noissa julkispeleissä, niin saa nähdä mitä siitä tulee. Mä en tiedä tuleeko teidän kommentit läpi. Eihän tää netti katkennut. Haluuks joku huippaa jotain? Niin mä tiedän, että toimiiks tää, ettei tää taas päikässy. Okei, no niin tulee. Hyvä. Kiva, kun oot saanut kavereita Backin kautta. On siis ihanaa just Amanda, Sara, naisista varsinkin. Ja sitten Aapo ja Kariksu nyt on tosi läheisiä miehistä. Ne nyt ainakin semmosia niinku, just oikeesti ollaan vietetty paljon aikaa ja paljon oltu yhteyksissä.
just toki Enny ja Joni, niin heidän kanssa jo aikaisemminkin tavattu, mutta on se aina ihana saada uusia ystäviä, varsinkin just tosiaan tämän teippihuollon jälkeen lähden tonne Aapon kanssa syömään ja Krisu just laittoi mulle viestin, että mitäs mä teen tänään. Ja sanoin, että on täällä stadissa ja on kampaajalla ja menen tästä Aapon kanssa syömään, niin hän tulee vissiin kanssa mukaan. Just like my coffee. Niin pääsette sitten tästä katsomaan, kun mennään syömään. Mä luen sun kommentin, kyllä mä luen sitä täällä ääneen. Mutta en tiedä, varmaan tänään jutellaan siitä. Mä voisin lyödä vetoa, että kun mennään syömään, niin keskustellaan siitä kyllä. Nyt otetaan aika tämmönen chilli striimin alkuun. Saatte katsella, miten teippipidennykset asennetaan päähän ja miten homma toimii. Sitten tänään me ajetaan tosiaan vielä täältä takaisin Lappeenrantaan ja sitten näyttää pakkaa kaikki. Mut nyt kävi hyvä tuuri. Mun kaikki esim. Tää on uusi. Mun ehti tulee just uusia vaatteita. Niin ihania. Sitten niin täykkyi sinne Espanjaan. Just eilen tuli postissa. Ei ihan kaikki kerennyt, mutta siinä on jo niinku matkalaukullinen vaatteita. Niin mä oon happy. Niin mä voin vaan pakkaa kaikki ne uudet vaatteet ja sitten totta kai kosmetiikkaa, kaikki tommonen. Ja mä muuten postaan TikTokiin tänään videon, jos siellä on naisia chatissa, miksei miehiäkin, niin nyt niissä aikaisemmissa ostoesittelyissä näitte, että mä oon nyt ostanut just viimeisen parin viikon aikana tosi paljon sitä PDL:n kosmetiikkaa, ihoituotteita korealaista, niin noin, mitäs ne oli, yhteensä 750 €, mutta siis siinä on tosi monelta eri brändiltä samoja tuotteita, mutta eri brändeiltä, hiuksille, kasvoille. Ja mä postaan sitten nämä videon ja mä kirjoitan siihen niiden tuotteiden nimet, hinnat ja sitten niistä, mitä mä oon käyttänyt, että suosittelenko vai onko roskiskamaa. Niin pääsette, sitä pyydettiin tosi paljon, että mitä mieltä kosmetologina just osaa niistä mä oon nyt jo tässä muutaman viikon käyttänyt. Ja mitä sen perusteella voin sanoa, toki pitää käyttää ensin muutamia kuukausia, että voi sanoa kunnolla. Mutta siellä on osa semmosia tuotteita, mitkä oikeesti niin kuin parissa viikossa jo mä oon ollut silleen, että tää on oikeesti amazing tuote. Kauan kautta Espanjasta tulee koirat mukaan. Ei, koirat menee hoitoon ja me ei ole yhtään vielä suunniteltu paluuta. Et me reissataan tällään tosi extempore aina. Me ostettiin liput eilen yöllä ja me ostetaan siellä sit liput takaisin, kun tuntuu siltä, että halutaan kotiin. Se on tyhmää, se on paljon kalliimpaa aina tälleen. Me ei olla vielä edes varattu hotelliin, me vaan katsotaan sitten. Me mennään luultavasti sen samalle resortille, missä me ollaan aina oltu, kun mennään Malagaan. Se on ihan superkiva semmonen resorttipaikka. Iso suositus sille paikalle kyllä. Mä en nyt muista ulkoa mikä sen nimi on, mutta sitten kun muistan, niin, tai kun päästään sinne, niin kerron kyllä ja me striimataan koko reissu. Malagan lentokentällä, Malagaan me lennetään, sitten me vuokrataan taas auto ja ajetaan sitten sieltä Fugeen. Se resortti on, mä en ole varma, mutta se on aika lähellä, esim. Missä on Jeti asuu. Mä en ole ihan varma mitä aluetta se on. Sorry.
12.30. 12.40 suunnilleen mä olin vähän myöhässä. Ja tää on nyt vaan pelkkä huolto, et ei väriä, ei sävyä, ei mitään. Niin nyt sitten vielä laitetaan nää päähän. Mutta se kans aina vähän riippuu tekijästä ja just kuinka tuttu asiakas on ja monista tämmöisistä ja varsinkin, että onko kampaaja tekeekö se enemmän vaikka sinettejä tai vettejä vai just, että onko teipit oma osaamisen on niin kuin sitä, mitä tekee eniten, niin se kans vaikuttaa tosi paljon. Siis mä nukahin tuossa päähieronnassa, tuntui niin hyvälle. Mä oikeesti nukuin tuossa muutaman tunnin yöunet taas takana. Vaan muutaman tunnin. Oikein mä oon niin väsynyt. Mut joo, TikTokkiin tulee sit niistä PDR:n tuotteista. Just, että mitä kaikkea ne näkyy niissä shopping-hauleissa, mutta kuvasin vielä niistä. Muutamat tuotteet on vielä tulossa, kun ne tulee suoraan Koreasta. Niin mä tilasin ne silloin pari viikkoa sitten, mutta niissä menee hetki, kun ne tulee suoraan Koreasta. Yksi tuli eilen just postissa, niin mä saan sen vielä siihen videoon. Mut mä ajattelin, että mä voin laittaa niistä screenshotit siihen kumminkin ja sit just näkyy siinä hinta ja nimi, mutta niistä mä en voi vielä sanoa mitään. Mutta siis siinä on tosiaan noin 700 € edestä niitä tuotteita ja ne ei oo mitään hirveän hintavia. Et kallein oli mun mielestä 50 puteli, niin siinä on oikeesti tosi paljon tuotteita. Niin kaikki ei oo vielä päättynyt testiin, mutta kerron teille niistä sitten mielipiteen, mitä oon nyt tässä pari viikkoa käyttänyt. Joo, tän pidennyshuollon jälkeen sitten Aapon kanssa syömään. Monta pidennystä sulle tulee? Mulla on itsellä tosi paljon siis meidän oma Velvyytin hiusta. Mulla on itsellä 4 pakettia meidän tukkaa, joka tarkoittaa siis 40 vastaparia. Yhdessä paketissa meillä tulee 10 vastaparia. Eli se on 200 grammaa hiusta.
sä et todellakaan tarvitse näin paljon tukkaa, että saat koko pään pidennyksen. Do you wanna tell like usually because I have so many extensions, Yeah. like way too many, but like how many is the normal? Like maybe 2 packs of tape on? Usually 2 and 5 packets. Yeah. Not. Yeah. Yeah, with my brand we have like one package has 10 like pieces. 10. Yeah, not 5. Usually they have 5. Oh. But with my brand it's 10. So maybe like 2, 3 for full hair, 2. I did my sister's extensions and we did full hair and it was like 2.5 package. 2.5. Yes, this is great. Yeah. It's normal. Yeah, that's the normal. Yeah. Joten jos, But what usually what you want? yeah, Who said what's normal? yeah, What is normal? exactly. I want the fullest, like many as you can put. Mut joo, normaali siis just koko pään pidennyksiä riittää helposti meiltä mun brändiltä 2 pakettia, koska meillä tulee tosiaan 50 grammaa per paketti, se on sit 100 grammaa jo tukkaa, 20 vastaparia ja sillä saa tehtyä jo täyden koko pään. Mut mulla itellä on 40 ja tää on sävyssä 60A, mut nää hiukset on ollut jo 9 kuukautta mulla joka päivä päässä. 9 kuukautta ja ne on ihan täydellisessä kunnossa. Tänään mä haluan leikkaa ihan pikkasen nyt ekaa kertaa latvoja ja hyvin oikein hoidettuna niin 1-2 vuotta pystyt käyttämään sitä 2 pakettia. Ei tarvi ostaa uusia. Ja aina kun meillä tilaa hiuksia, niin hoito-ohjeet tulee mukana ja suositukset, tuotesuositukset. Ja noudattakaa niitä, niin sitten ne hiukset pysyy hyvänä. Just eilen lähti asiakkaalle tilaukseen 2 veftipakettia ja 1 teippipaketti meidän tehtaalta. Pääsette pian näkemään eka kertaa millaiset meidän veftit on. Ja sitten muutamille kampaamoille lähti vähän isommat tilaukset just, että he alkaa käyttää meidän tukkaa heidän asiakkaille. Miten veikkaatte, miten mä pärjään siellä julkispeleissä? Mä en oo ikinä pelannut pokeria, mutta mulla on nyt kuukausi aikaa pelaa pokeria ja opetella. Siis mä tuon ainakin saatte hyvää kontenttia sitten. Pohjois-Makedoniaan lähdetään 27. heinäkuuta. Ja joo, Ilari Sahomiehen kanssa vähän samalla lennolla. Ja sitten sieltä tulee totta kai kaikki muukin porukka, mutta osa ajaa sinne autolla ja sitten osa tulee varmaan eri aikoihin. Mutta mitä veikkaatte, että mulle käy siellä? Ainakin saatte hyvää kontenttia, koska mä varmaan ymmärrän mistään mitään. Mutta Tommi lupasi opettaa mua pelaa. 27. ja 28. päivä on siis pelit. Ja kello 19 Suomen aikaa yleensä aloitettu, niin laittakaa kalenteriin.
Mut postailen siitä kyllä ehdottomasti somea lisää. Tommikin tuli paikalle. Onks meillä toista standia, kun mä ajattelin sitä multistriimiä? Onks sitä pikkustandia jos? Ei kaikki on tämmöinen se autoständiä. Mitäs jos sen imupuppi laittais tohon? Ei oo sitä Sitäkään ei. autosta. No pystytkö kokeilla, että saaks tän jotenkin setupattua tohon? Mulla on vaan kyllä tosin 20+, että jos mennään sun puhelimella mun TikTokiin. Mulla on 30. No pidetään hetki täällä. Mä vaan infoa, että tulkaa tänne Kikion puolelle. Ja haluatko kokeilla, että jos sä laittaisin tuohon monsteritölkkiin? Joo, mennään vaan päälle. Meillä ei oo mitään laturijohtoa. Onhan meillä autossa Do you have iPhone charger? Yeah. Can I borrow it? Yes. Thank you so much. You're a lifesaver. Thank you. TikTok-kansa, siirtykää Kikkiin. Siellä ollaan striimattu jo jonkun aikaa. Ja striimataan tää koko pidennyshuolto. Ja sitten jälkeen lähdetään Aapo ja Krisun kanssa syömään. Huomenna lähdetään Espanjaan Jetin luo ja striimataan koko Espanjan reissu Kikkiin, joten siirtykää sinne Kikin striimiin. Kik Bellevikselle. Siirtykää sinne. Meillä oli tuossa pari päivää sitten just illanistujaiset meidän luona. Krisu, Aapo ja Julle oli meillä ja kaikki ne striimit löytyy Kikistä. Meillä oli siellä, mä kokkasin pojille vähän kotiruokaa, mentiin jakutsiin, mentiin saunaan, Krisu sammui pari kertaa. Siinä on teille oikeasti hauskaa kontenttia. Ja te missaatte nämä kaikki, jos te ette seuraa meitä Kikissä. Me striimataan sinne päivittäin, joka päivä. Ja paljon vieraita ja nyt mennään Jetin luo viettää juhannusta, niin ladatkaa vaan sovellus Kik-puhelimeen ja tässä on täysin samanlainen kuin tää TikTok-striimi. Ja Tommi ja Villykin on täällä. Se toimii siis ihan tismalleen samalla tavalla kuin tää TikTokki. Lataatte vaan Kik-sovelluksen. Thank you so much. Sitten mä voisin pitää tätä. Lataatte vaan Kik-sovelluksen puhelimeen. Sitä voi katsoa myös selaimella. Mutta helpointa on se, että Olisiko kaikki niin, lataatte vaan puhelimeen Kikin. Ja siellä ei oo kanskaan ikin mitään filtreitä. Näette kaiken. Mä tein just sieltä Get Ready With Me Jullen kanssa, kun oli meillä yökylässä, niin meikkailtiin. Siellä ei oo mitään filtreitä, ei mitään blurreja. Ja voisiko joku neuvoa mulle, että miten mä saan tän blurrin täältä pois? Mä nyt oon ihan oikeesti rakastunut siihen, että kaikki mun viimeaikaiset vlogit, kaikki on ollut ilman mitään filtreitä, ilman mitään blurreja. Mä oon nyt rakastunut siihen, että mä en enää edittaa mitenkään. Tullut paljon parempi olo oikeesti, mut just ollaankin siitä puhuttu ja puhuttiin just Kik-striimissä.
kuinka paljon kun käyttää oikeesti. Mä tykkään käyttää filtreitä TikTokissa, siellä on hauska kiva. Jotkut just silleen blurraa, varsinkin silloin kun mun hormonaalinen akne on ollut tosi pahasti, niin se on ollut tosi räjähtänyt, niin se on jotenkin tuonut semmoista turvaa, mutta se on vaan itsensä huijaamista ja tulee niin vääristynyt kuva oikeesti itsestä ja sitten kun katsoo itteensä ns ilman filtteriä, niin sit sulla on niin vääristynyt kuvaa, niin nyt tää kun on ottanut kaikki filterit pois, striimaa tonne Kikkiin, kaikki raakana ja nyt kaikki vlogit postan ilman mitään edittiä, niin mulla on tullut niin paljon parempi fiilis. Joo, nää on Belle Beautyn pidennykset. Just tuolla tosiaan Kikissä kerrottiin mun oman brändin Belle Beauty FI täällä TikTokissa. Mulla on meidän teipit sävyssä 60A ja just eilen tilattiin asiakkaalle 2 pakettia vöhtejä ja 1 paketti meidän teippejä ja sitten muistakaa, jos siellä on ammattilaisia, niin kampaajille meillä on omat hinnat hiuksille ja kohta näette, tossa siis ne on, mitkä tulee mun päähän. Meillä tulee siis Suomen markkinoiden halvimmat aitohiushinnat sekä meillä tulee aina esim. Teipeissä 10 vastaparia, meidän kilpailijoilla tulee 5 ja saat noin puolet halvemmalla ja saat puolet enemmän tukkaa. Nyt kun niitä lähti tälle alalle, niin noissakin on ihan älytön kate. Mut joo, meillä on tosiaan Suomen markkinoiden edullisimmat hinnat ja hiuksiakin tulee tuplamäärä. Just ihana Paul tässä kertoi, että normaalisti mä tosiaan tykkään, että on ekstra paljon hiusta. Mulla on itsellä 4 pakettia, me ollaan laitettu jo aika paljon, mutta 2 pakettia esimerkiksi meidän on koko päänpidennyksen täydellinen. Jos sä haluat vähän tuuhennosta, niin 1 paketti täyttää ihan täydellisesti. Ja ne kestää 1-2 vuotta tosi hyvinä. Nämä on ollut mulla jo 9 kuukautta 24/7 päässä. 9 kuukautta jo. Ja tänään on nyt eka kerta, kun vähän leikataan noita latvoja. Koska totta kai 9 kuukautta on ollut, niin vähän leikataan sieltä latvoja, mitkä on vähän kuivahtanut. Se on kumminkin aito hiusta, niin totta kai tärkeintä. Ja kun meiltä tilaa hiusten pidennykset, niin saat hoito-ohjeet, tuotesuositukset, kaikki mukana ja noudatan niitä hoito-ohjeita ja käytä oikeita tuotteita, niin ne hiukset oikeasti pysyy hyvänä. Niin, Villy ja Tommi on kanssa täällä tosiaan. Ja joo, Nenna kans siis välillä huoltaa mun pidennyksiä, mutta ne on samat hiukset aina. Se laitetaan mun päähän. It's the same hair. Ja yleensä Nenna tekee mun tukan, mutta tosiaan nyt kun hänellä on lapsi, niin hän ei samalla tavalla aina pysty tekemään tukkaa. Ja sitten mä oon tällä hetkellä Style Workshop, iso suositus. Ja ihana Paul on todella hyvä tekemään hiustenpidennyksiä. Niin sitten mä käyn välillä täällä. Nyt mä oon käynyt muutamia kertoja täällä tekee tukkahuollon. Ja sitten kerran tehty väri ja pari kertaa sävytetty. Tänään vaan pelkkä huolto, että värille ei ole tehty mitään. Ei. Nyt joo, siirtykää TikTok kanssa Kikin puolelle ja Kiksori jatketaan ihan kohta teidän kanssa. Mut kommentoikaa vaan, samalla mä näen kyllä teidät. Mä laitan tänne vielä. Me striimataan koko päivä tänään. Koko tää sessio, tää hiustenpidennys. Ja sen jälkeen lähdetään tosiaan Aapo ja Krisun kanssa syömään. Sitten me striimataan koko automatka kotiin. Sitten me lähdetään huomenna Espanjaan Jetin luo. Striimataan koko Espanjan reissu Kikkiin. Kaikki tulee sinne Kikkiin. Tällä hetkellä mä oon Style Workshopissa, tää on Jätkäsaarissa. Niin ladatkaa puhelimeen sovellus Kik
Ja laittakaa hakuun Bellevikselle, niin löydätte. Ja se on ihan tismalleen samalla tavalla toimii kuin tää TikTok. Täysin ilmainen striimi. Ja se on tälläkin hetkellä koko ajan tuossa päällä. Kiitos, ihanaa. Me tosiaan striimataan sinne koko ajan. Ja jos te missasitte, meillä oli esimerkiksi illanistujaiset, missä oli Backhouseista Aavo, Krisu ja sitten BB Julle oli siellä. Ja me oltiin kaikki humppelissa paitsi Aapo. Me käytiin jakutsissa, Krisu sammui pari kertaa. Meillä oli ihan superhauskaa. Mä kokkasin pojille kotiruokaa ja me laitettiin ja eka kertaa House Tour, sekin näkyy siinä live-striimissä ja ne on kaikki katsottavissa siellä teillä kuukauden ajan siellä mun Kik-tilillä. Siirtykää kaikki sinne Kikkiin nyt, se koko ajan pyörii, me ei kauan olla tässä TikTokissa enää ja koko tää päivä jatketaan tuolla Kikissä. Hei ihana Kati! Ootko siirtynyt sinne kokonaan? Aika lailla. Mä striimailen tänne vielä. Mutta tosiaan ton Backhousen jälkeen, niin sehän tosiaan se ohjelma striimattiin 24/7 Kikkiin. Niin mä sain sinne verified ja tuntipalkan. Niin ymmärrätte varmaan, että se on myös sen takia kivempi alusta meille. Plus siellä voi oikeasti puhua tosi vapaasti kaikesta ja sen mun alasta voi puhua. Ja meillä on oikeastikin ihana chatti siellä tietää. Meillä on oikeasti tosi härskit jutut välillä. Siellä pystyy tosiaan puhumaan ihan niin kuin oikeilla nimillä kaikkea, niin senkin takia se on kiva. Ja meillä on siellä ihanat seuraajat jo. Siellä on aina tosi positiivinen ja meillä on tosi hauskaa ja me striimataan sinne kaikkea. En näe mun omia viestejä täällä ihmettä, että tuli kahdesti juosi mitään. Vai harmi tämä TikTok on mulle totempi. Kik tosiaan meilläkin on ollut vasta reilu kuukauden, että sen Backhousen jälkeen mä tein sinne tilin, mutta nopeasti siihen tottuu. Sä voit katsoa sitä myös sellainen, sun ei ole pakko lataa Kikkiä, mutta suosittelen, koska me striimataan sinne nyt joka päivä. Ja koko toi Espanjan reissu, tänne tulee totta kai My Day vlogit ja noi, mutta reaaliajassa, jos haluatte nähdä tän. Hei, Kikkiin siirtyy nyt TikTokista porukkaa. Tervetuloa. Siirtykää kaikki sinne, hei. Me ei enää olla kauaa täällä. Koko tää päivä striimataan Kikkiin. Lähdetään, kun hiukset on valmiit, niin Backhousen Aapo ja Karisunkaa taas syömään. He oli just viettää meillä iltaa. Ja tosiaan sitten striimataan koko ajomatka kotiin. Sitten striimataan koko Espanjan reissu, ollaan Jetin kanssa siellä. Niin ehdottomasti Kik on se. Siellä tulee nyt kaikki livet. Koko ajan tulee lisää porukkaa sinne, hei! Joo, ladatkaa vaan sovellus Kik ja sitten laittakaa sinne hakuun Bellevikselle se verifioitu tili, niin siellä on live päällä nyttenkin. Voitte myös katsoa esimerkiksi illanistujaiset, voitte katsoa aikaisempia striimejä, siellä on Soundfestilta striimit, siellä on kaikki näkyvillä vielä kuukauden. Hei! Joo, kannattaa oikeesti, jos siis kiinnostaa katsoa meidän live-striimejä just niinku IRL-elämää. Ja siis jokaisessa Kik-striimissä se on niin ihanaa, että ihmiset nyt kun on päässyt seuraa päivittäin meitä ja meidän elämää ja just mitä kaikkea missä me ollaan, mitä me tehdään, niin moni ihana teistä siellä, love you all, on sanonut just, että oli paljon ennakkoluuloja sama kuin mitä kuulin Bactin jälkeen. Mut kun on kattonut meidän Kik-striimejä ja nähnyt millaisia ihmisiä me ollaan, niin muuttunut ihan täysin ja tykkää meistä kovasti ja me tykätään teistä tosi kovasti kanssa. Ja teistä tosi kovasti kanssa. Te ootte ihania. Meillä on ihan parhaat seuraajat, mutta Kikissä on oikeesti niinku absoluuttisen parasta porukkaa. Mä oon kampajalla ja Kikissä mä lukisin noin sun kommentit ääneen, mutta en täällä, joten siirry Kikkiin kanssa. Mutta ei kumpikaan saa niinku huvikseen.
siirry kikkiin, niin mä voin lukea sun kaikki kommentit ääneen täällä. Mä en voi valitettavasti lukea niitä ääneen. No se näkyy siellä Tuuletin sivuilla. Se näkyy siellä. Ihanaa sitä siirtyy lisää TikTokista Kikin puolelle. Tulkaa sinne kaikki. Ottaa varmasti ainakin triplasti isompi kuin sinulla. Se on ihan varma. Kannattaa käydä se. Meillä on vielä iso alennus siellä. Se näkyy siellä kyllä. Voitko muru antaa mun kahvin? Niin. Vivi antaa kahvin meille. Ei sen tarvii putsaa, kun ei kenenkään muun miehen mehut sinne päädy. Mut tuu tonne Kikkiin, mistä mä voin lukea noin sun kaikki kommentit ääneen. Täällä TikTokissa mä voin lukea niitä ääneen. Kikis mä voin lukea kaikki noin suoraan ääneen ja voidaanko keskustella tästä aiheesta kunnolla. Katiko on ihanaa ladattu. Tuu sä kans sinne, löysit sä mun tilin. No miksi sä et sit täällä? Älä aistele mua. Jos sä aistelet mua, niin aistelen sua takas. Tuu sinne Kikkiin, niin sit mä voin löytää. Sit mä voin lukea sun kaikki kommentit ääneen. Hei, ihana kun siirrytte tänne Kikin puolelle. Täällä tosiaan päivittäiset striimit, niin kuin näette profiilista, näkyy aikaisempia. Mä voin sanoa, että erittäin hauskaa kontenttia meidän illanistujaiset Krisun Arvoa Jullenkaan meidän kotona. Ja siinä näkee kans vihdoin ja viimein House Tour, mitä te olette odottanut tosi pitkään. Mä ajattelin, että mä screen recordaan sen siitä, mä voin postaa sen TikTokiin. Niin näette kans, mutta se näkyy siinä kanssa tosiaan. Mutta tosiaan tämän jälkeen lähdetään Aapo ja Krisun kanssa syömään. Ajetaan kotiin tänään, sit pakataan Espanjaan. Juhannus vietään Jetron kanssa Espanjassa. Striimataan kaikki se Kikkiin. Kikin puolella voin puhua vapaasti. TikTokissa valitettavasti en. Senkin takia me tykätään Kikistä niin paljon enemmän, että siellä mä voin lukea noin kaikki kommentit ja me voidaan puhua tosta ja mä voin kertoa niin kuin in details, mitä kaikkea mä teen. Ja esim. Siellä mä voin tosi yksityiskohtaisesti kertoa, millaisia videoita mä oon esim. Kuvannut sinä päivänä. Mut joo, varoitus sitten, että siellä on oikeesti tosi härskejä juttuja kanssa. Mut se on kiva, että me vitsaillaan paljon ja Kikin ihanat ihmiset. Oikeesti voidaan puhua niinku fiksuja asioita, syvällisiä, mutta sit voidaan heittää läppää. Ja ihan super hauskoja ihmisiä. Niin kuin mä oon sanonut nyt aina kun me ollaan striimattu teille, niin aina jos on ollut vähänkin ikävämpi päivä, niin te aina piristätte meitä joka kerta. Te ootte pelkkää lovea. Ja niin ootte tekin. Onkin koko ajan päällä. Siirtykää kaikki sinne, koska kohta me laitetaan tää TikTok pois, mut Kikki jatkuu koko päivän. Mennään tosiaan Aapo ja Krisun pian syömään ja koko viikonloppu Jetin kaa. Kaikki ne striimit tulee Kikkiin. TikTokiin tulee vlogin muodossa, mutta jos haluatte striimejä nähdä, niin ne on kyllä Kikissä lähestulkoon kaikki. Hei, ihana! Törmäätköhän Ippaan Espanjassa? Mä en tiedä, voi olla. Ehkä mä voisin vihdoin antaa hänelle hänen voittopaketin, jos hän suostuisi sitten vastaamaan mulle face to face. Joo, hei, muuta mun pitää vastaa Aapolle, jos äsken kysyä. Ottakaa hetki, mä hetkeksi pausitan teille. Tulkaa sinne TikTokiin mulle.
Aivan Kati. Ja semmonen, että sä saat siitä sen chatin pois päältä, niin sit sä saat koko näytön kuvan, jos sä haluat. Nyt mä en tiedä, onko sulla pystyssä vai vinottaa sen puhelin, niin kun sä vaan swippaat, niin sä saat sen pitää heittää vaakatasolla. Mikä tää kuvataan osoite oli? vaakatasolla. Tämä. Tän kampaaman. Välimeren katu. Joo, pitää heittää. Tosiaan kuvataan täällä vaakatasossa. Niin, Aapo tulee nyt tänne päin. Joo. No niin, Aapo tulee nyt tänne näin, niin hänen ei tarvi odotella siellä yksin. Ja Kikissä tosiaan jatkuu koko ajan striimi, niin siirtykää kaikki sinne Kikiin. Jos haluatte nähdä kuinka villi, se voi sanoa jo luvata, että siitä tulee kyllä villireissu Jetinkaan juhannus Espanjassa, niin kaikki striimataan suoraan Kikkiin. Aivan kaikki. Ja raaka materiaali, ei filttereitä, ei editointia, nothing. Ihanaa, kun teitä siirtyy. Milloin näette Krisua? Katsotaan, hän tosiaan laittoi mulle tuossa pari tuntia viestiä, että mitäs mä teen tänään. Ja mä vastasin, että mä oon nyt kampaamolla ja sen jälkeen olisi tarkoitus nähdä Aapoa. Ja sitten mä kysyin, että haluatko sen tulla meidän, tai hän kysyi, mitä me tehdään Aapon kanssa. Ja mä sanoin, että tarkoitus olisi mennä ainakin syömään. Ja Krisu sanoi, että hän voisi tulla mukaan, että hänellä on aika paljon hommaa, mutta katsotaan vähän miten aikataulu menee. Mutta joo. Aapo on nyt tulossa tähän kampaamolle päin, niin lähdetään tästä sitten porukalla syömään. Tiedätkö mitä ratkaisu? Tajusin, että ne pilven valkoiset on suuri osa vaan Prada-karvoja, mutta ne pilvet tuli kiinni. No niin hyvä. Mitä mieltä olet, jos joku saa kenkää töistä ja alkaa heti mustamaalaamaan entistä työnantajan somessa? Voidaan tehnyt niin. No, jos siitä ihmisestä on kyse, niin kaikki me varmaan tiedetään, että se on ihan vaan bullshit. Joo, vastasin, jos kysymys oli toi, että milloin näet Karisua. Mitä kulta? Käydään videolla vähän mietittyessä. Joo, käykää. Aluksi tuu säkin tonne Kikkiin, niin siellä voi puhua kaikesta tommosesta oikeesta tosi vapaasti. Täällä TikTokissa ei voi. Vaikka voitin aikana joten streamissä ja mä se arvioin samalla kuvittaa käyttäjä löytyy poliisiankin kiinni. Mä en tiedä pystyykö mä laittaa sitä sulle, jos et saa ikin tilannut mua, niin mä en pysty laittaa sulle viestiä. Oot sä koskaan tilannut mua ennen? Ja tosiaan 12.30 aloitettiin tekemään, mutta ensin poistettiin, sit pestiin ja nyt laitetaan. Ja mulla on tosi paljon tukkaa. Sitä on ihan älytön määrä. Tykkäätkö pizzasta vai syötkö pelkästään terveellistä? Mä syön kaikkea mitä tekee mieli. Just eilen toissapäivän vetäsin taas sen prinsessakakun pelkän päällisen. Okei, onko sun snappi? Mä voisin mun Priva-snapissa esim. Laittaa sulle sen trialin. Mä voin laittaa sitä IG:n kautta. Mulla on kans toinen. Laitoit sä muuten sille sen trialin? Haluatko sä laittaa sille? English? Whatever you want. No niin, Aapokin tuli. Aapotsuu. Terve. Täällä tukkahuolto. Ui. Joka alkaa olla ennenkin paremmat puolet. Joo, ei enää kauaa.
Aapo is paikalla. Terve. Terve Pelle. Chat. Mä laitan hetkeksi kanssa tuonne. Aika just kun se valon kanssa tällä. Niin. Se oli se, mikä me hävitettiin siellä Southfestillä. Tulkaa kaikki, hei, Aapokin on paikalla. Kikkissä jatkuu. Sammutetaan tää TikTok-striimi. Ai se on TikTokissa. Mut mä laitan sen nyt kiinni. Niin tulkaa hei, seuraa meidän päivää. Minä Aapo Tommi. Mennään syömään. Krisu tulee kans ehkä mukaan. Niin tulkaa seuraa meidän päivää, mut Kikissä jatkuu. Siellä on koko ajan striimi päällä. Tulkaa sinne. Ootte ihanaa. Nähdään siellä. Push push. Aapo. Siis mulla on ollut niinku ihan älytöntä, että mulla on helpotti, kun mä ostin uuden puhelimen ja sitten mun piti siihen hommata uusi liittymä. Aikaa. Mä käytin sitä. Mitä vaan? Joo. Eiks toi Joo, mä istun siinä. Niin, mitä on käynyt? Mä käyn tuossa autolla nopsaa. Joo, käy vaan. Niin siis mä ostin uuden niin, puhelimen. Sitten mä yritin hommata sen niin rinnakkaisliittymän. Että sais tavallaan jaettua niin omasta yhteydestä siihen yhteyden. Mutta se toimii. Ei toiminut 2 tuntia oli siellä säädä ja sitten ei onnistu millään. Sitten loppujen lopuksi mun ostaa se erikseen uusi liittymä kokonaan. Sitten mun pitää vaihtaa ne mikit, missä on eri latauspistot tai sitten se, missä on Lightningilla vai niitä USB-C:llä. Aivan niinku, mä en oo syönyt vielä mitään, mä oon ihan niinku ylikierrosta. Voihan ne. Ottakaa, voit sä tehdä sen niin? He's from the same reality show I was just in. His name is Aapo and he's streaming too. It's okay for you? Yeah. We were in the same reality TV show I understand. just a month ago. Yeah, we went to Greece. It was very nice. Yeah, it was Yeah, we both made it to finals. good experience. Yeah. It was 11 days, 20 people, and every night somebody was voted off. And yeah, we both made it to finals. It was a very nice experience. So you always come to this beautiful harbor if you visit Helsinki? Not always. Paul is very good with hair extensions. If somebody is, jos joku etsii hiustenlaittajaa, niin Paul on tosi hyvä. Hän tekee nykyään myös veftejä, sinettejä, teippejä. Mut sit mä käyn kanssa tuossa Pretty Blondessa. Mun kaveri Nenna yleensä on tehnyt jo vuosia mun tukkaa. Mutta hänellä on nykyään lapsi, niin ei aina pysty samalla tavalla tietenkään. Ei ole niin paljon töissä. Niin. Sitten Paul on tosi taitava hiusten kanssa. Sulla on hyvä meikki tänään. Kiitos. Ihana. Belle Beauty. Miten milloin se maa lähtee tästä nyt suoraan? Niin Ei huomenna illalla. huomenna illalla. Oot täällä yötä ja siellä on tavarat ja Ei, mä jätän tänään illalla vielä kotiin. Oho, niinkö? Joo. Oho, ja sitten sieltä suoraan sitten niin. Mut se on onneksi huomenna siis illalla vasta lento ja ollaan sitten aamuella siellä, niin pitää vielä jo kotona pakkailla. Joo, mulla on vielä niin juhannussuunnitelmat täysin auki. Luultavasti saat jäädä kyllä Helsinkiin. Malagaa meidän Ei, mun pitää nyt säästää. Mulla on mennyt niin paljon puhelimella reissuja ja kaikki, mun pitää vähän säästää ensi kuusta sitten. Mut pyydettiin just sinne julkispeleihin mukaan, niin mä lähden ensi kuun 27. päivä sinne pelaa pokeria, se mikä striimataan, missä Jeti on just aina ja Amanda. Mut mä en oo siis ikinä pelannut pokeria himoelämässä, niin mun pitää nyt oppia. Niin treenata sitä ennen. Mulla on kuukausi aikaa opetella, mutta vähän jännittävää kyllä, mutta kiva, että pyys mukaan sinne. Se on yllättävän mielenkiintoista.
Sä oot varmaan ihan hyvä pelaa pokeria. Joo, koska mä opin sen varmasti. Ja Mihin te menette pelaamaan? Pohjois-Makedoniaan. Pohjois-Makedonia. Vaihtuu siinä aina se paikka, missä sitä niin pelataan. Joo, näin mä oon käsittänyt, että se on joka kuukausi aina eri paikassa. Joo. Oot jännittävää. Tiedätkö yhtään, että kenen kanssa olet menossa? On niin yksi vierasella kerralla vai? Mun kanssa ainakin samalla lennolla se omistaja laittoi, että tulee se Ilari Sahamies. Sehän oli just se viime vuoden voittaja. Joo. Ja just chatti selvensi sen mulle, kun mä en ollut varma. Joo. Ja sitten joku Eeva. Eeva on mun kanssa samalla lennolla ja vähän neuvoo mua just kun en ole ikinä ollut. Sitten Jeti ja muu porukka, niin jotkut ajaa sinne autolla. Okei. Jostain, että niillä on niinku road trip, että ne lähtee viikko ennen Amandan kanssa siellä. Mutta ne lähtee jo viikko ennen sinne ajamaan. Ja muista mä en sit tiedä, ketä kaikkia siellä. Kauan te olette siellä? Oliko se 3 päivää? Niin, että se pokeripeli ja sitten sen lisäksi vielä aikaa. Joo. Mut varmasti kiva kokemus. Joo, siis en epäilystä. Vaikka taas alkaa just ole kohta mintissä. Ei oo enää paljon. Muutama pidennys enää. Eli tää on ollut tää paikka ollut ennen niin eri osoitteissa vai? Joo. Oli mä itse asiassa ajoin just takaisin ihan vääräiseksi. Mä olin puoli tuntia myöhässä mun ajalta. Kun mä ajoin sinne aikaisemmalle paikalle, missä mä oon viimeksi käynyt ja mä en sitten tiennyt just, että sitä ei ole enää lauantaina, niin mä olin vähän myöhässä, mutta onneksi ihan Paul ymmärsi. Mä kävin kanssa eilen leikkaa hiukset, unohdin mun reppu ja lompako ja kaikki. Sait sen takaisin? Joo, siis senkin mä säädin tänään monelle, että minkin mulla ne jäi, kun mä kävin ensin leikkaa hiukset, sitten sen jälkeen siihen seurahuolelle. Muistatko silloin, kun oltiin sun ja Tiikeli käymässä tällä, kun mä ajattelin, että mennään siihen Hämeentiin siihen, mikä on 3 kaisen tilalla. Sitten mä ajattelin, okei, että mä olisin nyt, että mä käyn sitten yksin siellä tai juossa kahvia ja muuta. Sitten mä tänään aamulla, missä mun reppu on, että niin se on jäänyt, että ei, mä oon jäänyt sinne niin baariin, vaikka en tietenkään kai juo ollenkaan, niin mulla on mitään tavaraa tai juo alkoholia. Sitten joku, että no kyllä se näkee sun tosta live-lähetyksestä, että niin. Se on onneksi näissä kyllä hyvä. Mehän koettiin just sitä valoa etsiä, me katsottiin sitä liveä jälkikäteen, että näkyisikö siinä, että mihin se on tippunut, mutta Aapo vaikuttaa melko rauhalliselta tyypiltä. Aapo on tosi. Mä oon rauhallinen, tänään mä en ollut niin rauhallinen, että mulla on vähän mennessä palaa kiissillä Diana liikkeessä siellä. Että se, kun ei semmoista liittymää No, se on ihan ymmärrettävää. 2-3 tuntia niin jollain. Ne sanoi mulle vielä, että ne ei voi tällä asialle tehdä mitään. Mä no, jos olette myynyt mulle liittymän, millä ei pysty soittamaan eikä ole nettiyhteyttä, niin pakko sille jotakin on tehdä, että vähintään niin palauttaa rahaa. No, kyllä. Mutta kyllä sitten mä menin toisen Diana liikkeen tuossa kampissa, niin siellä hoitui kaikki niin hetkessä. Siis niin perusta, että ei voida tehdä asialle mitään. Thanks. Nyt mä vähän kyllä ton... Mä en oo vielä striimannut tuolla toisella puhelimella. Ei sitten hyvän pari. Hyvä. Mitäs te ootte hommannut viikon siellä? Tää viikon siellä? Oltiin ihan vaan kotosalla ja pikkuhiljaa edistyy. Täällä alkaa tulemaan tukkaa ja Sori, mä en nähnyt. Nää on tosiaan meidän Belle Beautyn pidennyksiä. Pikkuhiljaa edistyy. No, niin teidän Belle Beautyn pidennykset tässä toimii. Oma firma. Okay. Tänään leikataan vähän latvoja pois. Nää on 9 kuukautta ollut jo, niin Okay. hyvin kestää. Kuinka pitkät hiukset sulla on niin itellä? No täällä siinä näkyy nyt tää sivutukkaa, mutta Niin, että tuo on esimerkiksi omaa tukkaa mitä on. joo, nää on omaa, mutta nää on sitä niinku sivupäällitukkaa. Ja nyt nää on vähän tämmöset voidut, kun ei oo leikattu näitä aikoihin, kun on noi teipit, niin mutta nää on semmoset johonkin avoasti suunnilleen se oma tukka. Mutta joo, täällä Kampaamolla. Laitaanko Aapollekin Belle Beautyn pidennykset? Laitan semmonen takatukka. Siis mä just kävin tänä aamulla, mä katsoin, joku oli leikkaamassa mulle. Mut siis
Mut siis I want to put here and when I... Oh, sorry. mä mietin, että pitäisikö pitäisikö kasvattaa taas pitkät hiukset. Mulla oli aika vapaat kommittiset hiukset silloin vielä 2017. Tiedätkö miten kävi mun pitkille hiuksille, kun mun eksä ei antanut mun leikata niitä. Sitten se oli, että sulla pitää olla pitkät hiukset. Sitten että eikö mä voi leikata näitä sitten, että ei, että mä haluan, että sulla on pitkät hiukset. Sitten mä yksi päivä mulla oli kämpillä, mä tein silloin reissuhommia, sitten meillä alkoi loma ja mä olin ollut kotona varmaan pari viikkoa ja mulla alkoi seinä kaatua päälle, kun ei mitään tekemistä. Niin sitten oli vittu, että ei vittu, että nyt nää hiukset. Sitten otin vaan koneen ja vedin siis 3 milliseksi ihan silleen siisti näköisiksi kuitenkin. Se tuli duunista kämpille, se alkoi itkeä, se meni ihan shokkiin sitä tilanteesta. Se ei voinut, se oli että mitä sä voit tehdä itsellesi tolleen noin, että sit se itki niin poilla, että tää on katastrofi, että sä oot leikannut sun hiukset niin lyhyet. Mäkin tykkään, että on pitkä tukkamiehiä, mutta no Aapolle sopii jotain tukkaa. Niin kyllä tää ihan hyvin. Se sopii hyvin. Silloin mulla just silleen, että olisi Bonnarille, tai siis se menikin Bonnarille. Mä mietin, että jos mä nyt niin uuden hiustylin, niin kyllä mä kasvattaisin vähän niin pidemmälle. Sitten sitä voisi leikkoa kyllähän. Mut sekin sopisi. Mä oon käynyt nyt varmaan 6 vuotta tai 5 vuotta samalla parturilla. No siis reissussa kävin pari kertaa, niin Vietnamissa ja Thaimaassa kävin erillä. Mä oon päällä muuten kerran aina samalla tai parturilla. Joo. Niin se on aina vähän niin ja näin lähtee niin vaihtamaan sitä. Tää on muutenkin yksi rauhallisimmista chateista, mitä tiedän. Täällä ei kovin usein esiinny mitään suorasti tuloa. Ei, meillä on kyllä oikeesti tosi mukava chatti aina. Tosi kivaa porukkaa täällä. Joku kysyy, että lähtisikö toi parturi tehteen. Someone wants to date you, Paul. What? Someone is asking you on a date. I don't know if It's a bit secret. I'm not sure if it's he or she. Do you like girls or It's a big secret. it's a secret? But somebody wants to take you on a date. Well, you know where he works at, Yeah, so probably it's man. you can book an appointment for Paul. His name is Paul, but don't become a stalker. Don't do that. But you can book appointment for Paul. Do you do men's haircut too? Yes. Yeah. Love men's when more longer hair cut. You need to do his hair. Oof. Look at the sides. I did that, but now they are so grown. It needs to. The sides needs to be short again. Then it looks like a Viking hair. I really love it, Yeah. but now it's so outgrown. Niin, Vilylläkin on trimmausaikaa 30. päivä. Se aina lähettää, kun on niin kuuma raukka nyt. Nyt saatiin, no siellä Lappeenrannassa on vähän helpompi saada aikoja. Täällä Helsingissä siis aikaisemmat kesät, niin mietin kun varattiin aikoja. Mä katson sua tuosta peilin kautta, niin voin puhua sulla, niin mä tarvii kääntää päätäni. Okay. Aina kun me varattiin aikoja, niin oli siis silleen, että joo, että tuossa elokuun 20. päivä olisi. Soitat joskus toukokuussa. Itse soitat niinku kaikkialle, että no mitä mä enää siinä vaiheessa teen, kun se tarvii sen kesäturkin. Niin nyt löytyy onneksi niinku 30. päivää sitten Villyn. Kun se on niin karvanen, että sit kun on kuuma, niin se raukkaa ihan. Se on pari kertaa lenkillä vaan mennyt kyljelleen silleen, että ei pysty enää.
On teillä kaikki koirat nyt mukana? Ei. Prada just meni hoitoon tänään ja Villy menee huomenna hoitoon. Nyt on vaan Villy mukana. Okei, se on aika janoisen näköinen. Se on varmaan, se on yhtä näin kuin minä menin. Se on tänään meidän mukana. Siis mulla olisi tänään pitänyt olla myös, tai mulla oli suunnitelmassa ensin, että mä eilen siinä ravintolassa mulla tuli semmonen King Kebab, joku noista niin omistajista, joka tulee siellä yhtä aikaa kysyi, että mä olisin tänään mennyt syömään King Kebabia. Ja sitten mulla tarvitsisi mennä sinne syömään ja myös tekemään se oma ateria. Eli sinne keittiön puolelle. Mutta sitten kun me oltiin sovittu etukäteen tänne, niin sitten mä olin silleen, että me voidaan ehkä tehdä se illalla tai joskus iltapäivällä. Meillä tarvitsisi joskus silloin usein 2 aikaa, mutta sitten kun tää siirtyi, niin se sanoi, että sille ei käy kauhean aikaisten kertaa. Se oli eilen ollut juomassa. Se on silloin rapulla. Mä ajattelin, okei, no siirretään huomiselle sitten se huomiselle. Ja sitten mä haluan sitä... Nennan kaava tehdään tuhkahuolto, niin me menee se maks 2 tuntia. Mutta sitten kun on just eri tumpaa ja ei ole tottunut tekemään, niin sit menee vähän tuntia. Joo. Niin, nyt ne meni vähän eri paikkoihin kuin Okei. juhannus just niin. Siis Vallilassa vai? Monilla monilla paljon kaikki niin menoja. kysyin just siltä, kun mä luulen, että se Vaasankadun, Vaasankadun tuo King Kebab. Mä ajattelin, että se on se alkuperäinen, mutta se alkuperäinen on Vallilassa. Joo, se oli just ensimmäinen. Sitten mä aloin miettiä, että se sijainti on aika vaikea siinä, että se ei ole kauhean helppo pysähtyä siihen syömään tai siitä ei kävele kauan ihmisille. Sitten mä mietin, että okei, että se on se koulu. Sitten mä olin silleen, että teillä varmaan käy koulussa niin tosi paljon asiakkaita. Niin sitten se oli, että joo, että silloin kun ne aloittelin silloin joku 4 € ne annokset ja muuta, että siellä on varmaan niin ollut puolet niin sitä just. Joo, se oli just silloin. No. Ja sitten sanoin, että siellä oli niin kanakebab, että se on suonut kanakebab. Niin. Mut siis, Olen käynyt siellä. And you can put here, it doesn't bother me. I put like that. Yeah. Not much Yeah. face. Yeah. And I saw how it Yeah. niin, when niin. you come, and I don't like it when Milloin 2017? here. Yeah. Niin. And I Aika put menee kyllä nopeasti. this more Ei sitä and tajua. I Niin, put niin. here. Yeah. That's perfect. Yeah. So the English is bad. What's going on? What's going on? No, we are just talking about where to put some extensions. And what is bad? Is there different spots or styles? Yeah, it really depends on what kind of extensions you have. And I have so many. What do you mean so many, like different levels of extensions? Yeah, like so many of. More packets. Yeah. I like very full hair. Yeah. But Like that. Yeah. Much more here. yeah, that's And perfect. up. Just, Okay. Yeah. Can I show like how do you do that? When you put an extension, just a little bit like here. That's a lot of pressure. Beyond the spotlight. No, but putting teippipidennyksen laittaminen, se on just aika helppoa, että siinä on vasta pari. Toinen menee alle ja sitten toinen tulee päälle ja sitten ne pysyy siinä. Ja just itselle on ollut paras. Ei vahingoita omaa hiusta. Oma hius kasvaa siellä alla ja pysyy hyvälaatuisena. Kun esimerkiksi sineteissä, kun niinku kirjaimellisesti kuumennetaan se paha siihen kiinni. Ja sitten se poistaminenkin ja kaikki, niin silloinhan mun omat hiukset just oheni tosi paljon, kun mulla oli monta vuotta sinetit ja niin nämä teipit on ollut niin paljon paremmat ja tässä
nyt pari vuotta ollut teipit, niin kasvanut oma tukka tosi paljon. Ja Häirittekö noin yhtä? Musta tuntuu aina monesti, jos mä oon ollut naisen kanssa, kenellä on hiustapidennykset, niin jos ottaa hiuksista kiinni, niin se jotenkin aina, mä aina otan vahingossa just siitä niin pidennyksestä. Tai häirittekö mitenkään niin tai jos sä peset hiukset tai onko ne ihan silleen pelkästään? teipeissä on enemmän se, että silloin kun mut just tolleen niin näitte, että sinne menee vaan yksi alas ja yksi ylös. Mutta teipeissä on vaan tärkeää se, että ei laita hoitoainetta niin hiero sitä oikein sinne teippeihin kiinnityskohtiin, että saattaa irrottaa niitä teippejä. Mut muuten ei mitään. Ja just esim. Seksissä, niin just kun ne on asennettu, niin silloin ne on tosi niin kuin aina tiukat, kun ne on tosi siellä niin kuin hiuksen tyvessä kiinni. Sitten kun ne on muutaman päivän ollut ja vähän niin kuin ns. Kasvanut siitä, niin sitten esim. Hiusten reviminen ei enää niin kuin tunnu ikävälle. Ja niitä voi repiä, että ne ei lähde kyllä irti. Niin. Saa käyttää aika paljon voimaa, että ne irtoisi. Teippi on vahvaa ja Hyvä salonkiin, kiitos. aina ikinä ei tiedä mitä me striimataan. Nyt Aapo on täällä katsomassa, miten teippipidennykset Tää tehdään. oli hyvä lisää tähän tämän päiväkerran. Mulla on ollut aika silleen... niin miten sanois? Mulla on aika äkäisenä tän päivän, niin ihan mukava, että on tälleen rauhassa. Niin. Haluatko, että mä näytän vähän sun chatille täältä lähempää? Hei vaan Aapon chatti. Täällä tosiaan nyt on salonkilive. Aapo tuli tänne. Tästä mennään syömään. Täällä kiinnitetään teippipidennyksiä. Ikinä ei tiedä mitä Aapon striimeissa käy. Tänään ollaan katsomassa miten ne teippipidennykset laitetaan päähän. Tästä mennään sitten syömään ja joo. Ihana Aapo tuli tänne katselemaan ja kun täällä on vähän venähtänyt niin Sulla on kyllä hyvä meikki tänään. kiitos. Erittäin hyvä. Ihana. Aapo on kyllä aina niin ihana ja herrasmies ja kohtelias. Mun kyllä ruokasuunnitelma vedetty mihin mennään tänne. Mitäs sä haluaisit syödä? Mä mietin tossa, että mikä on semmonen ravintola. Mulla tuli mieleen se, mitä on se Olivia siinä Stacy vastapäin. Siinä hintalaatuisuus ei ole mikään liian kallis eikä liian halpa. Mulla on sen verran niinku palannut rahaa. Tykkäätkö pihveistä? Kyllä tykkään kyllä pihveistä. Siis mun ihan lempparipaikka. No. Mun ihan lempparipaikka Manhattan Steakhouse, mikä on tuossa Espalla. Ja se ei ole mikään siis semmonen kallis paikka. Mut sieltä saa eri pihvejä. Siellä on kalakeittoa, siellä on burgereita. Siellä on kaikkea kivaa. Okei, me voi mennä sinne. Ja me voidaan tarjoa nää safkat. Rakas, mietin vaan sitä, että niin nähdään viimeisiksi aikaa, sinne ei saa mun mielestä olisi hyvä, että jos mä saan jonkun parkkihalleen. Ja me voidaan kysyä, kun me tunnetaan ne omistajat sen verran hyvin, että siinähän on se terassi, hei. Ai niin se on siinä kulmassa, että käytössä mistä käännetään niin sinne. Siinä on ne ulkoterassipöydät kulta. Niin me voidaan varmaan syödä siinä. Joo. Just mä mietin, että no periaatteessa Tokkan parkkissa. Parkkihallissa on viinaa. Joo, osallistuin eri kauneuskilpailuihin ja vieläkin on Miss Ahvenanmaa. Vieläkin on mulla kruunu. Kuka pitää estää? Onks moderaattoreita paikalla? Hei
Heidi, haluatko olla more? Ja kaikille uusille modeille kanssa niin tiedokset vaan Suomi ja enkkuchateissa. Ja sitten yleensä annetaan jäähyjä. Bännätään sitten, jos on jotain rasismia tai tollasta. Mut sitten jos jäähyjen jälkeen jatkaa, niin sitten tulee bänni. Mutta yleensä pyritään siihen, että annetaan eka jäähy. Mut sit totta kai jos on niinku tosi överi. Hetki vaan kunhan mulla toimii tää. Teekö se niinku englanniksi TikTokia vai mitä? Miten? Alkaa tukka tulee. Haluan chattiin kanssa. 50% on good. Ai, nyt alkaa tukka tulee. Sitten tehdään noin etupuolen. Sitten ollaan valmiita. Mikä on HCP? Handicap. Joo, siis joku kyseli. Paljon? Golfin handicap. Joo. Mulla on 17. Kristalla 17. 12,7. Heidi, mä laitan sulle moro. 12,7. Äkkiä ruoka-apua ei vieläkään syö. Kyllä me tästä kun päästään liikkeelle, niin Joo, nyt tehdään noin. No tossa on enää noin hiukset. Sitten ollaan valmiita. Miten kuulta mä annoin modet? Sun pitää kirjoittaa siihen chattiin kautta-viiva. Haluatko sä tehdä sitä? Ja sano vaan kuka. Entä Heidi? Heidi. Toi. Joo. ihan hyvä kuuluu. Eli sitä näin. HCP 7. Sori, mä en viittaa kääntää päätä. Joo, nää on Belle Beautyn hiusten pidennykset. Mikä? Se voi Heidi antaa. Like that? Se on tosi hyvä. Heti jos on alle 10, I niin think se alkaa that's- tosi hyvä händellä. Mikä on niinku huippu? Heidi. Jos miettii sille niinku... Plussa. Joo. Elikkä Okei, niin, jos okei. menee alle 0, koska se tarkoittaa, elikkä sanotaan, että kentän ihanne tulos Niin Heidi voi laittaa jäähyä sinne. Muista myös Heidi se, että spammi on kans hyvästä siitä, että jos tulee tämmösiä trolleja, koska me tienataan niillä trolleilla. Miten se Mut jos kenttä on, menee miten se tosi kenttä on yli, tehty, minkä mukaan, että niin mitä jos anna jäähy, kummalla lyönnillä se mutta- kuuluisi mennä niin. Joo, bänni vasaraa silloin, jos tulee jotain just rasismia tai sä pelaat Niin, tommoista. niin. Joo. Enemmän pyritään antaa jäähyjä. Esim. meistä ei haittaa, jos meille annetaan jotain negatiivisia kommentteja tai tuommoista. Jos jollain on plussa, Keskustellaan niistä mielellään. hän pelaa aina paljon. Mutta ei kiusata Se on ketään kyllä muita hyvin, chatissa niin, tai joo. mitään tuommoista. Ja niistä voi vaan laittaa just jäähy. Mistä tulee muuten nuo hiukset tai nuo hiusten pidennykset? Aasiasta. Kaikki remyhiusta on siis remyhiusta, ei slaavihiusta. Yleisimmät on joko remyhiusta tai slaavihiusta. Miten ne eroaa? Niin slaavihius on just, se on paljon semmoista ohuempaa. Se on enemmän ehkä suunniteltu just meille suomalaisille ja ruotsalaisille, mutta se on tosi paljon kalliimpaa myös. Huomattavasti kalliimpaa ja yhdessä paketissa esimerkiksi tulee tosi paljon vähemmän tukkaa. Ja remyhius, mitä mulla nyt on, niin tää on paljon paksumpaa. Ja esimerkiksi Jenkeissä kaikki käyttää remyhiusta. Mutta kaikki remyhius, nämä hiukset, kaikki tulee sieltä Aasiasta. Ja meidän firmaan just hiukset on tehty paljon siis dokkareita esim. Hiusten pidennyksistä. Mä oon joskus kattonut jonkun, missä onko Intiassa kanssa jossain? Ja siis jotkuthan kerää, siis se on oikeasti tosi yleistä, että kerätään viemäreistä hiusta. Okay. Ja sitten nämä firmat pesee ne ja putsaa ne ja tekee niistä pidennyksiä. Ja sitäkin on meillä ihan siis suoraan, ne leikataan jonkun ihmisen päästä, joka on kasvattanut pidennykset tai kasvattanut ne hiukset, ne leikataan
hän myy ne meidän tehtaalle ja meidän tehdas tekee niistä pidennyksen. Hiusten pidennysala ei voi ikinä sanoa, että se olisi täysin eettistä. Miten entä se värjäysprosessi, että värjätäänkö ne niin etukäteen vai miten se toimii se värjäys? Joo, värjätään ja käsitellään. Missä vaiheessa ne värjätään? Ja sit siellä tehtaalla just. Tehtaalla, okei. Blondi totta kai sitä. Mutta jos otat nyt pidennykset, niin onko tuo sama, niin pitääkö värjätä koko tukka uudestaan vai onko se just siihen suoraan? Meilläkin esimerkiksi siis on tosi paljon erilaisia sävyjä myynnissä, mutta tää on aitoa hiusta, niin sitä voi värjätä ja sävyttää ihan miten haluat. Mutta meillä on just kaikki perussävyjä ja sitten meillä on liukuvärjättyjä ja tommoista, mutta sit jos haluaa esimerkiksi oranssia tai semmosia niinku vaikka neovärejä, niin ne on sit yleensä semmosia custom tilauksia, mitä voidaan tehdä ja ne ehkä parempi, että tilaa sit blondia tukkaa ja kampaajan kanssa värjää ne. Käyttäytyykö se eri tavalla niin tolleen hiuspidennysten tukkaan entä sitten normaali tukka? Onko siinä jotenkin eri tavallaan, tarttuu se väri samalla tavalla siihen? Tarttuu joo, ja ainoa mikä niin aito hiusten pidennystä kun käytät, niin paljon enemmän pitää muistaa kosteuttaa ja käyttää just kosteuttavia tuotteita, koska se on kumminkin aitoa hiusta, mutta se on kuollut periaatteessa, sehän ei enää kasva. Niin se tarvii tosi paljon kosteuttavia tuotteita, että se pysyy hyvänä. Noista hiuksista tulee niin nopeat. Kiitos! Ja hei, koodi NY26, niin 10% Belle Beautyn kaikista hiusten pidennyksistä. Se on isoin alle-koodi, mitä meillä on ikinä hiusten pidennyksiä ollut. Ja meillä on jo valmiiksi Suomen markkinoiden halvimmat, edullisimmat hinnat pidennyksissä. Ja voi myös ostaa Klarnalla meidän pidennykset, jos haluaa ostaa Klarnalla, niin laittaa meille viesti esim. info@bellebeauty.net tai sitten nettisivujen sen formin kautta, niin onnistuu myös Klarnalla ja sitten ammattilaisilla on tosiaan omat hinnat vielä. Joo, ja totta kai sun saa olla oma mielipide kaikesta. Tuleeko kukkoon meille samaa kampausta? I'm going to take my energy drink. Mä ostin striimipuhelin, mutta en ole vielä kyllä käyttää sitä. Mä otan sen taskussa. Esimerkiksi mun mielipide susta on se, että sulla on halvalla ja voit huonosti ja Nyt vielä sulla striimistä. Mä sulen nämä vähän uuteen. älä oo täällä, koska meidän chatti on tosi positiivinen ja mukava. Sä et ehkä ihan kuullut tänne joukkoon. Huomenna käy. Se voi olla, että mä joko huomenna tai sitten tänään. Nyt mä haluan sulkea tää striimiä. Tell me if you want me to change position or something. Mä ostin iPhone 16 Pro, niin mä ootan, että tulee And se, thank you so much ootan, että tulee se uusi syksyllä ja mä ostin sen niin käyttöpuhelimeksi. for saving me, literally. Leaving tomorrow to Spain and they were so outgrown already. Saako ton kampaajan mielipide vielä tosta tukasta, jos se haluaa jotain sanoa? The chat is asking that if you want to, can you tell your opinion about these hair extensions? Maybe like, I don't know, overall. Can I just work? Yeah, maybe after you can. Yes. Let him concentrate. Now he's doing the top of the hair, so he needs to put them on the right places, and it's not that easy. It can look easy, but you need to concentrate, and jos ne esimerkiksi laittaa liian kiinni sinne hiukseen, niin se saattaa tai liian lähelle juurta,
niin se saattaa vahingoittaa sua omaa hiusta tosi paljon. Ja hän kyllä ymmärtää myös suomea, mutta puhuu englantia. Muistaakseni hän oli Valko-Venäjällä, jos en ole ihan varma, tai ihan väärin muistaa. Mä voisin kyllä itse asiassa vaihtaa tuon toiseen puhelimeen ja laittaa sen käyttöön. Eli tulee pieni katko ja niin. He is very nice. Ja varmaan se on aika sama. I agree with you. And he's very professional and very good at his job. Style Workshop in Jätkäsaari and Paul. Tästä. If you want to concentrate on the rest of them, I can give the chat to Tommy. It's okay, it's okay. Just whatever is best for you. Ja nyt tehdään näitä etupaloja. Ja nämä on just ne super tärkeät osuudet. Ne helposti myös just vilkkuu. Jos laittaa väärin tai tommoista, mutta Paul saa laittaa tosi hyvin. Voitte katsoa silloin, kun Aapo oli meidän siellä illaistujaisissa pari päivää sitten, niin aamulla striimailtiin Aapon kanssa just kun mä olin noussut sängystä. Mitä? Ainakin ilman meikkiä. Niin. Mm. Se näkyy varmasti Aapon kanavalla vielä. Mä tein siinä Aapolle sitä vihersmoothiea ja siinä mä olin ihan suoraan heränneenä. Eikö se siinä samalla käytännössä eikö se siinä samalla kun sä teet aamupalan, niin sä meikkailit siinä vähän melkeinpä samaan aikaan, tai nyt samaan aikaan, mutta siis... Ei sit aamupalan jälkeen. Eikö sä sen jälkeen? Eikö niin ole? Niin, joo. Siinä kun tein mulle sitä smoothia, niin siinä mä olin ihan... Se oli kyllä hyvä se. Oli se pinaatti, mikä oli semmosia. Se on hyvä. Siis mä menin Lidliin seuraavana päivänä ja siellä oli pinaattia niin vielä alennuksessa, niin tuoretta pinaattia. Joo. Mä nyt laitoin sitä leivän päälle tai kananmunaa ja avokadoa. Joo. Leivän väliin, mutta sitten se vihersmoothie pitää ottaa kyllä mä voisin tehdä sille, että mä teen joka toinen päivä tai jotenkin sille, että välillä vihersmoothie että välillä normaalia. I think it's more, but when I put it, I think... Yeah, we need a little bit more here. Yeah, I don't put in here. Yeah. I put. Yeah. I think it was better. Is it better if I'm like this so you can see straight? I think about cut here. Yeah. Maybe I was like thinking if we do when it's finished, you would cut like a little bit, Okay. like Yeah. a curtain. And Yeah, the dry ends. Yeah. We need to get rid of I'm them. not cut like that. I'm cut out Yeah. like a fresh. And with my own hair, we can do just a little bit, the dry ends, and like the curtain style. I love it. Yeah, we have done that a couple times, the curtain cut. And When I cut, you wanna curl? we can. It's not necessary, but like
usually it's like she starts like this. Yeah, that's what yeah. I really love it. Haven't done it for a while, but and because usually my hair is curled, I don't almost never keep it straight. So then it looks even more nicer when it's curled. And I started to use On se, se on the porukotti koira. Se joskus se haukkuu aina omalle peilikuvalle. Brand Brand? K18. Understand. K18, yeah. They just launched the blonde shampoo. But K18? Yeah. Niin, joo. No, not every time. And I use the mask, but I only put it to my own hair. Is that yours? Like that Marimekko's? Like, Yeah. surprising. I love Marimekko. Really? Mulla on tosi paljon Marimekon laukkuja ja kaikkea. Mä rakastan Marimekkoa myös. Okay. But yeah, I really love the... How is it? What makes you love it? How is it? What makes you love it? Marimekko. Niin on esimerkiksi tosi kivoja reppuja. I like their backpacks. They're very comfortable, and a couple of years ago I started to use more backpacks. Always I use bag, but now I have realized it's more practical Yeah. to get a backpack. I don't know, I think I'm getting older, so I like Marimekko now. My oldest sister loves Marimekko and Iittala and Pentik, and now I collect Pentik Saga, the collection. I'm obsessed with it, so I think I'm getting old because now I'm obsessed with like kitchen stuff. I think that's the mark, you know, you are now officially an adult. Marimekko on pendi. The best. And when you get excited about new, like, mikä on pannu englanniksi? Yeah. Pannu, paistipannu. And then kettles. Kettles, yeah. When you get excited when you buy a new like kettle. I think then you know that you are. Where are you from originally? I'm Yeah. Belarus. Where? Belarus. Valko-Venäjä. Ah. But you live here. Tykkääks Aapun Marimekosta? Mulla on yksi semmonen oranssi paita. Kauluspaita, semmonen oranssi. Mun serkku oli siellä töissä. Tai on ollut siinä koko elämänsä vissiin töissä. Niin. Mä aina bongailen niitä just Pentik Outlet, Mitä siellä? Marimekko Outlet, koska niissä saa tosi hyvin niin yleensä joku -20, -40. Mutta ei mulla niinku nykypäivänä, niin en mä silleen pois kyllä. Siis se oranssi, se on niinku oranssi-keltainen. Yeah, in downstairs, yeah. Niin se oranssi-keltainen niin kauluspaita, niin se oli kyllä niinku, mä muistetaan, että mulla on ollut semmonen joskus niinku yläasteella, että se mun serkku olisi varmaan tullut semmonen joulunesta jotakin. Sitten mä ajattelin vielä, että hei tämmöisiä jossain tallissa, että on, ja sitten toisen mulla. Mä yritin laittaa sitä päälle, niin mä että en mä pysty tämän, niin siinä on tosi aika vaikeat värit, joku oranssi keltainen, että mutta sitten en mä kyllä niin itse pystyisi jotenkin, ei mun mielestä jotenkin silleen, mä vedän niitä ehkä enemmän naisten vaatteita, siis voi miehetkin niitä käyttää, mutta sitten joo, mulla olisi joku laitapaita halunnut, mutta tosi vähän silleen. Meillä on just niitä mustia reppuja, mä ostin sen ruskeen, niin Tommikin käyttää sitä mustaa. No joo, mutta se reppu, joo.
Joo, se on. Mutta eikö se ole semmonen vähän semmonen, se on semmonen untuva tai semmonen pehmeä kuitenkaan? Joo, ei. Se on semmonen kova. Meillä on kans semmonen untuva. Okei, niin, versio, niin. mutta Niin, okei. se on enemmän sen, sit tulee meille semmonen vaippakassi. Nyt kun mun kaveri kerran sanoi, että on vaippakassi, niin nyt mä näen se aina vaan vaippakassina. And there is also in Helsinki outlet, there is very good Marimekko outlet. Like Stockholm? in Helsinki outlet, you know it's in Ah, Vantaa. yeah. No. I don't know. But the Marimekko outlet in there, sometimes very good prices from the bags and kitchen stuff. Mm-hmm. And then where we live in Lappeenranta, in like middle of it, there is very good Pentik outlet. I collect the Saga collection, Mm-hmm. and normally like one plate is 45 euros, one plate. And from there I have found like minus 50% off, multiple of them, and I collect everything from the Saga collection. So we go there very often. They have like the... Mikä niinku on kakkoslaatu englanniksi? Onkohan se B-stock? Yeah, like there's maybe like a printing, maybe like a tiny issue, and then they sell it like very good price. Mikä se sana sillä on? Niin, mikäkään se on niinku oikeesti englanniksi? Mielestäni ainakin kitaroissa on B-stock. Ei se piisto, se tarkoittaa semmoista niinku... Mikä se on? Chatti auttakaa, mikä se sana on? Kakkoslaatu. Siis ei sample, ei sample. Ei, Okei, ei no se mä- on, se on niinku näyte. Ei kyllä tuonne, nyt on kun aivan tässä. Mikä netti katkee? Jos se sun netti katkeaa, niin sä voit mennä meidän nettiin. Chatti vielä pyörii, mutta näytetään. Melkein valmista. Ja nopeata ulkonossa tässä. Joo. Aika monessa maassa, josta puhutaan paikallisesti poistuina aina maana, jos muuttaisimaan. Mikä Espanjassa ei paremmin rohkaisemmassa keikoissa. Mutta hänkin on tosiaan vasta väikästä muuttanut tänne, niin hän opettelee kyllä. Can I smoke a cigarette? What? Can I smoke a cigarette? Yeah. Okay. And then we put the rest. Can I put two? Yeah, One. of course. Now we only have few left. How many left? Ei oo enää kuin... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No niin, 7 pari enää. Nyt laitetaan 2 ja käydään tossa pihalla ja sitten 5 pari enää. No, vartti, niin ollaan valmiita. Mennään syömään tän jälkeen ilmeisesti Manhattan. Mikä se oli Manhattan Steak? Joo, mun näyttää steakhouse. Anna postauksessa käynnissä. Sieltä saa vähän kaikkea ja se on ihan meidän lemppari. Jos se sopii. Joo, kyllä sopii. Tykkään varmasti. Do you need a charger? Or no? Do you need it? Yeah. Yeah, you can take it. We have in the car so we can. Thank you. Yep, you can. Smoke a cigarette and then we put the rest. Thank you so much. You're a lifesaver. Paul is the best. Chat right, Paul is the best on the chat. Ostattaa, niin kauan te ootte ollut? Mä tulen 12.30.
230, no niin. Ei se noin kauan ainakaan. No siis, jos mä ammun vakkari tekijällä, niin